Terve! Me AY:ssä olemme sitä mieltä, että jokaisen tulisi kokeilla jotain uutta. Uudet kokemukset ovat aina mahdollisuuksia. Mahdollisuuksia pitää hauskaa. Saada uusia ystäviä. Katso kättäni. Katso omaa kättäsi. Katso kättäni uudelleen. Kädessäni on mahdollisuus. Ei. Useita mahdollisuuksia. Suomessa ollaan liikaa yksin. AY:ssä ei. Täällä sinulla on aina mahdollisuus viettää aikaa muiden kanssa. Sauna hyvässä porukassa. Tai käy vaikka oopperassa. AY:n monipuolisesta tarjonnasta löytyy niin vauhtia ja meininkiä kuin rauhaakin. Ja hyvästä ystävästä pidetään täällä tiukasti kiinni. Meille kaikki on mahdollista. Älä siis jää kotiin ihmettelemään, vaan tartu mahdollisuuteen. Tule kokemaan, mitä AY:lla on tarjota juuri sinulle. Tämä on sitä kuuluisaa innovointia. Aalto-yliopiston ylioppilaskunta. Ja nauti. Olen puistossa.